No niin, on toukokuun loppu ja sunnuntai-iltapäivä ja mä olen täällä Palaisten uimarannalla Marttilassa. Yksi muu auto, ei ketään ihmisiä, tyyntä, kaunista, lämmintä. Luulen, että tää oli hyvä valinta päiväretkeksi tänään. Mun on tarkoitus tutustua tähän Marttilan eräreitistön pohjoisimpaan ympyrälenkkiin, joka on 7,5 kilometrin mittainen. Katsotaan, millaisia maisemia sieltä avautuu. Meinasin sanoa, että tämä on tosi huonosti merkitty, mutta otan sanoni takaisin, ainakin osittain. Mä vaan onnistuin lähteen tuosta uimarannalta jotenkin väärästä kohtaa ja noita merkkejä ei näkynyt missään. On täällä tommoset valkoiset nauhat puissa, mistä kyllä näkee, että niissä reitti kulkee. Ja polkukin on hyvin tallattu, kun mä vihdoin löysin sen varsinaisen polun. No niin, reitin ensimmäinen nähtävyys. Juomakivi. Aikamoinen lohkare. Tonne alle mahtuu hyvin pitämään sadetta ja vaikka nyt sitten juomaan. Täällä on muutenkin tämmöisiä vähän juoma-aiheisia paikkoja. Täällä on Baari-niminen paikka, joka on myöskin tämmöinen kallio tai lohkare tai joku. Ja sitten oli joku ryyppy. Mikä se nyt oli? Et en tiedä minkälaista elämää täällä on perinteisesti vietetty, mutta no joo, mä jatkan eteenpäin ja pidän juomatauon myöhemmin. Tämä Marttilankoiven reitistö taitaa olla Varsinais-Suomen suurin tämmönen pienen paikallisyhdistyksen ylläpitämä reitistökokonaisuus. Täällä on aika kivasti, täällä on 3 eri ympyrälenkkiä, jotka nivoutuu yhteen sille, että siitä pystyy konstruoimaan 6 erilaista lenkkiä, jossa ei tarvitse mennä samaa tietä takaisin. Sen mukaan, että kuinka pitkä lenki haluaa mennä. Tämä, minkä mä nyt menen, on toiseksi lyhin näistä vaihtoehdoista. Kyllä tämä ei ihan täysin yksityinen ole, että kyllä jotain tukea saa Marttilan kunnalta, mutta myöskin Metsähallituksella on tässä osansa, koska tämä on luonnonsuojelualuetta osittain. Tämäkin metsäautotie tässä, niin tuolla oli lappu, jossa luki, että tätä ollaan ennallistamassa. Tämä poistetaan ajokäytöstä ja tästä tehdään semmoinen retkeilypolku. Ja Metsähallitus vastaa tästä kyseisestä operaatiosta. Eli ei ihan pelkästään vapaaehtoisvoimin olla tätä huoltamassa. Mutta käsittääkseni noin laavujen huolto ja tämmönen niin kuuluu yhdistykselle. Jälleen olen iloinen, että näitä yhdistyksiä riittää ja vapaaehtoisia sinne. Tämä reitti kulkee tämmöisen suon ympäri, joka on nimetty tuon äskeisen ison lohkareen mukaan Juomakiven rahkaksi. Tätä menee oikeastaan osittain sen suon yli ja ympäri. Mitä on kuvia nähnyt, niin täällä on aika kivoja semmosia suomaisemia. Suo on usein parhaimmillaan silloin, kun näkymä sinne avautuu jostakin läheiseltä kalliolta tai metsiköstä. Että on semmoista vähän kontrastia.
Aika vaikuttava suomaisema. Ei kerta kaikkiaan. Onpa upea. Siis mä en oo tiennyt, että Varsinais-Suomesta löytyy näin hienoa suomaisemaa. Nyt tiedän. Tältä kalliolta tää avautuu vielä aivan upeasti. Tää maisema. Täällä on myös tosi hiljasta. Päätiet on sen verran kaukana. Vaihteeksi taas onnistuin kadottamaan merkityn polun. En tiedä miten mä nyt taas tänne päädyin. Mutta ei se mitään. Yleensä kun mä eksyn reitiltä, niin mä löydän ihan kivoja paikkoja. Nytkin mä löysin ton hämyisen kuusikon, jossa oli semmonen sammalainen puro. Kivan näköinen paikka. Joo, nyt olen reitillä. Mä varmaan eksyin sen takia, kun mun tossa reitissä, minkä mä olin piirtänyt maastokarttasovellukseen tuohon mun puhelimeen, niin mä olin piirtänyt maastokarttaan merkityn polun mukaan, joka ei meekään siinä, missä tämä reitti menee. Maastokarttoihin on joskus merkitty polkuja vähän väärin paikkoihin. Toisaalta voihan noissa retkeilyoppaissakin olla väärin piirrettyjä polkuja, että koska ei tiedä mikä on se oikein, jos kahdessa paikkaa on erilainen merkintä. Mutta joo, kohta tullaan taukopaikalle ja sitten on aika juoda termarikahvit ja syödä vähän eväitä, johon sisältyy eilisen ruoan rääppeitä. Tämmönen baari. Aikamoinen luola. No niin, nyt onkin jo nälkä. Ei tässä lämpimässä ilmassa sitä niin äkkiä huomaa, että on nälkä, että enemmänkin on ollut jano, mutta kyllä nyt maistuu eilinen possuvarras. Lämmitetään se tuossa nuotiolla, toivotaan, että se ei kuivu liikaa. Oikeastaan se voisi pitää tuossa foliossa, mutta mä en nyt halua fiiliksen vuoksi laittaa sen tuohon ritilälle hetkeksi ihan tolleen. Saadaan vähän savun hajua siihen. Ai, sitten vielä tzatsikia vähän päälle. Niin tulee täydellinen suvlaki. Melkein nuotiolla paistettua. Ai että. Vähän on märkää paikotelle, mutta kyllä täällä vaelluskengillä pärjää, ei täällä kumisaappaita tarvii.
laavulle tuli muuta porukkaa. Lähdin sieltä sitten, olin ehtinyt juuri syödä ja juoda siinä. He olivat tyytyväisiä, kun olin tehnyt tulet valmiiksi. Siellä Lotikon laavulla, tai siellä Lotikolla, sillä paikalla on ihan oma tarinansa, joka oli kerrottu siinä laavun seinässä. Mä otin siitä valokuvan, että mä luen sen sitten ajatuksella myöhemmin tämän tarinan. Kaunis suoalue jatkuu. Kyllä täällä kelpaa kävellä. Oikein hieno reitti. Yksi hienoimpia jälleen kerran, mitä on täällä Varsinais-Suomessa nähnyt. Siis hiljainen, luonnonkaunis, positiivinen yllätys. Et ihan samaan kategoriaan menee näiden kansallispuistojen kanssa, missä on ollut. Ja rauhallisempaa on. Mitään isoja järviä täällä ei ole, että vaan ne pienet, ne on varmaan jotain hiekkakuoppia, siis se uimaranta on. Ihan kauniita nekin on, ja nämä suot on kyllä niin hienoja, että kannattaa tulla kauempaakin katsomaan. Oho, nyt on vähän märkää. Katsotaan, otanko sanani takaisin, että olisi tarvinnut kumisaappaita, mutta kyllä tästä nyt puolivarrellisilla pääsee ihan mukavasti. Tonne Lotikkoon voisi joskus tulla yöksikin. Nimenomaan siihen laavulle nukkumaan, että telttapaikkoja siellä ei oikein ole, että se on sen verran epätasasta maastoa. Mutta muuten kiva paikka. Semmoisessa kallioisessa ympäristössä. Ne maisemat ei ole ihan siinä laavun lähellä sinne suolle, vaan ne on siinä matkan varrella. Mut joo, kiva, että olet ollut mukana taas reissussa. Ja nämä jatkuu tällä kanavalla, nämä tämmöiset uusien paikkojen tutkimiset ja vähän vanhojenkin ja uusien retkeilykokemusten hakeminen. Seuraavassa videossa taas jatketaan seikkailuja. Morjens!